Nyt se vasta kuvaa. Oi Mitä vittu. vittua? Moro. Paskakamera. Moi tytöt. Anna mullekin se pullo äkkiä, niin mä otan yhden kullauksen vaan ja Teppo. Ei, ota minusta kuva. Otan. Alright. No niin nyt lähtee. Tämä näyttää enää, että on vittu 10 sekuntia jäljellä. Noniin. Ei sitä voi kuvata. Kuvaa. Nakkaa Otan vittuun sen. vittu. Lopeta se 100 meiteillä. Pojat. YouTube. Tämäkin. Mani teple. No niin. Vittu, tämä tuntuu paljon. No niin. Voiko sitä muuten enää sanoa? Ei se näytäkään siltä. Näin jo. Samppa elää kuulee. Nyt mä tajusin. Ei se on tällä ohtaa se, ei se mene siitä. Ei meekkä sulla. No niin. Menee. Kovasti. Ei mene, ei mene. Menee. Täys. Avaa Teppo! Oi! Teppo on mies. Yes! Teppo on mies. Eikö no nyt vekkiä? Ei tuu. Ei tullu. Ei. Paskan vitut. Lasisirpalevet on vaan muutama. Ootahan tuolla on. Ja tuossa on sitä näikäreiden lyömä asse. Niin onkin. Kuvatkaa hyvää. Siinä meni. Tuo. Ählä meitä. Nyrkki on tämän näköinen, se ei lähde. Ei kun aluksi otetaan ennen. Ennen. Ja Jälkeen. nyt. Kyllä kiitos.